Tässä videossa alamme opiskella imperfektiä. Imperfekti on menneen ajan aikamuoto. Tarvitset sitä, kun kerrot, mitä teit eilen tai 2 vuotta sitten tai mitä on tapahtunut kauan aikaa sitten historiassa. Esimerkiksi, eilen pelasin tennistä. Viime vuonna opiskelin kurssilla. Suomi itsenäistyi vuonna 1917. Tutkitaan ensiksi, miten imperfekti muodostetaan ensimmäisen verbityypin verbeissä. Imperfektin tunnus on kirjain i. Se lisätään verbin vartaloon ennen persoonapäätettä. Yksinkertaisissa tapauksissa taivutat verbiä ensin presenssissä ja lisäät i-kirjaimen ennen persoonapäätettä. Esimerkiksi puhua, puhun, puhuin, sanoa, sanon, sanoin, kysyä, kysyn, kysyin, leipoa, leivon, leivoin. Sama sääntö pätee kaikkiin persoonamuotoihin. Esimerkiksi minä puhuin, sinä puhuit, hän puhui. Me puhuimme, te puhuitte, he puhuivat. Huomaa, että hän muodossa imperfektin i-tunnus tulee viimeisen vokaalin tilalle. Muista, että kaikki vartalomuutokset, esimerkiksi KPT-muutokset, jotka tapahtuvat presens-taivutuksessa, ovat mukana myös imperfektimuodoissa. Seuraavaksi muutama ensimmäisen verbityypin erikoisuus. Ensinnäkin, jos verbin lopussa on kirjain a, ää tai e ennen persoonapäätettä, viimeinen vokaali jää pois ennen imperfektin tunnusta i. Esimerkiksi tarkoitan, tarkoitin, luen, luin, haen, hain, otan, otin. Toinen erikoisuus. Jos verbin vartalo loppuu kirjaimeen i, toista i-kirjainta ei lisätä imperfektissä. Näillä verbeillä presens ja imperfekti muodot ovat ihan samanlaisia. Esimerkiksi opin, tutkin, etsin.
kolmas erikoistilanne. Jos verbin vartalossa on kaksi tavua ja molemmissa tavuissa on kirjain A, jälkimmäinen A muuttuu O:ksi ennen imperfektin I-tunnusta. Esimerkiksi maksaa, maksan, maksoin. Ajaa, ajan, ajoin. Antaa, annan, annoin. Nauraa, nauran, nauroin. Vielä yksi erikoisuus. Ensimmäisessä verbityypissä on myös sellaisia verbejä, joissa imperfektin tunnus on si. Tunnus tulee viimeiseen tavuun ennen persoonapäätettä. Esimerkiksi ymmärtää, ymmärrän, ymmärsin. Lentää, lennän, lensin. Tietää, tiedän, tiesin. Löytää, löydän, löysin. Tuntea, tunnen, tunsin. Pyytää, pyydän, pyysin. Hienoa! Näillä ohjeilla osaat muodostaa imperfektin ensimmäisen verbityypin verbeistä. Seuraavassa videossa opiskelemme verbityypin kaksi imperfektiä. Nähdään!